Hei! Mun ensimmäinen video, missä mun ääni kuuluu, ja me pelataan tänään Scary Shawarma Kiosk. Kyllä. Mennään lyhyeseen, niin saadaan sellainen lyhyt video. Ettei liian pitkä video. Mutta siis mennään alkuun tähän peliin ja jos haluatte siis vaikka ottaa mut ystäväksi Robloxissa, mä pelaan Robloxia usein, niin mun nimi on Bananimies9 Drifterboy33, niin ottakaa vaan ihan ystäväksi Robloxissa, jos haluatte vaikka pelaa. Kiva, että meillä on jo yksi tilaaja. Ensimmäinen kerta, niin pääsin kokeilemaan tällaista YouTube-tiliä. Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Mä tiedän kaikki, Let's mitä start pitää with the tehdä. basics. Eli grilli päälle. Ota toi. Se jumii se turn off on grilli. Ei se haittaa. Mutta kyllä me selvitään, jos se tossa on. Kyllä se varmaan sit katoaa. Hups. Mutta älkää miettikö, mä teen näitä videoita vielä pidemmälle, niin laatu ei saata olla hyvä. Two shawarma, no grill. And yeah, I'm in training. Protein day, don't judge. Got it, 300. Eli no, aloitetaan. Älkää miettikö, siis nää joskus menee tummemmaksi. Mä en tiedä yhtään itekään, että miksi nää menee tummaksi. Nää lavassit. Mä oon pelannut tätä peliä jo pari kertaa ja tää peli on tosi jännä ja vähän sellainen niinku pelottava. Se meni taas mustaksi. Ja nyt se meni taas takaisin. Älkää siis miettikö. Se on vaan joku bugi tässä pelissä. Here's your shawarma. Niin jos haluatte nähdä nämä ohjeet, niin joka perjantai tulee sellainen henkilö. Sellainen tarkastaja. Meidän pitää mennä ulos eikä saa katsoa, jos ette siis tiedä. Mun suosikki. One shawarma, please, yeah, and make it quick. Everything feels low today. Like my brain is full. Just give me the warm one. No, ei se haittaa, jos on anomaali. Eli siis anomaaleillehan se antaa, pitää itse kato muistaa. Niin. Älkää miettikö, siis joskus tuo kuuluu vatolan koputus. Se on sellainen pieni. Niin, mutta mä unohdin kertoa, että jos te ette tykkää kauhuvideoista, niin Here's your shawarma, älä sir. katso tätä, Enjoy. tää on siis kauhupeli. Warm feels Niin, better. jos et tykkää, niin Niin. Tää on aika pelottava.
täällä on sellaisia hirviöitä. Ja sä kyllä sit näet, jos me just annettiin tolle. Eiks me äsken just annettu tolle? One shawarma, please, yeah, and make it quick. Everything feels slow today. Like my brain is floating. Eiks Just tyypit, eiks me just eiks me just tarjoiltu tolle? Kyllä me tarjoiltiin. Mitä mä sanoin, tää peli sisältää jumpscareja. Mäkin vähän säikähdin. Se on siis anomaali. Niin niitä anomaaleja pitää varoa. Ne anomaalit on sellaisia ihan hirveitä. Niitä on niin monia erilaisia. Ai, terve. two shawarma, please. Jos te One for näette my siis tällaisen pikkusen tyypin, joka tanssii tuolla, niin älkää säikähtäkö. Se tulee antaa meille jumpscarein. Se tanssii tuolla. Mutta se vaan tulee jumpscarea. Se vaan tanssii siellä ja niin ja sit se vaan yhtäkkiä vaan se vaan tulee. Mutta ei mitään hätää, se ei oo niinku sellainen, että se kaikki paha tapahtuu. Tää on siis mun ensimmäinen kerta, kun mä pelaan tätä peliä yksin. Mä pelaan yleensä mun kaverin kanssa. Jota te tulette myös näkemään sitten muissakin videoissa, mutta ette nyt tässä videossa, koska mä teen nyt tällaisen yhden videon, 2 videoa ja sitten ehkä mun kaverit tulee tähän. Mitä tuolla saatais? Ei mitään saatais. Luotais vähän musaa. Joo. Mä en siis tiedä, että kuuletteko te hyvin, mut ehkä joo. Et en oikein tiedä, kuuletko. Here's your Saatat kuulla tai et. Mä oon pahoillani, jos et Be kuule. jealous I got the bigger one. Oon tosi pahoillani. Ei mun ensimmäisessä videossa tuu niin hyvä ääni siitä. Hi, one shawarma, please. Anna pitää katsoa kameraa. That's 150. Great, thanks. It already smells amazing. Niin toi tyyppi, jonka äsken näitte tossa alla, niin se, mä ainakin kutsun sit Demon Child. Älkää kysykö miksi, mut siis se tulee sitten jossain kohtaa tonne tanssiin, tonne tielle ja sit se hyppää tohon ja Mut en halua paljastaa, jos haluatte nauttia videosta. Kerro vaan ennakkoon, että Here's your order. varoitan. Delicious as always. Ai se on jo 1. Tunnin päästä pitää päästä ulos. Kiitos mun saataksi. Vasemmalla otetaan musaa pois. Mutta miksi? Ai niin joo, kun tähän tuli sellainen yksi juttu, That's 150. mä en oo huomannut noita. Great, thanks. It already smells amazing. Näettekö te ton? Tää on anomaali.
Tää on ihan selvä anomaali. Ja jos te mietitte, miksi mä aina ootan, että ne maksaa, niin me saadaan niinku niiltä anomaaleilta ne rahat. Niin sitten me voidaan ostaa täältä kaupasta kaikenlaisia tällaisia. Se on tämä mun mielestä tää Dance for Friends, mikä tässä on. Niin se saattaisi olla se, tai sit se oli joku toinen. Älä vaan sano, että toi on toi. En vielä paljasta teille mikä toi on, mutta saattaa olla juuri se. Ootas mennä sulus kattoon. Ja täällä ei oo nyt sit anomaalityyppejä, joka tuolla takapihalla oli. Mä arvasin. Annetaan ton maksaa ensin. Koska sitten me saadaan free cash. Hiya, one shawarma. Training is nothing without food. Ei näytä oikein siltä, että sä treenaat. No ne kiitos. Heippa! What? You close the window before I eat? How can a warrior train without shawarma? This is a dishonor. Näittekö te mikä sen selässä oli? Siellä oli jotain ihme pisteitä tai jotain reikiä. Hyi. Se oli kyllä ihan hirveän näköinen. One shawarma. No niin, vihdoin tulee se normiversio. My doctor already nags me enough. Sure, that will be 150. Kiitos. Oho, 4 minuuttia, niin... Niin, mä unohdin katsoa kamerat. No, se on normaali. Eli annetaan sille ruokaa. Tai shawarma, koska anomaaleille ei saa antaa. Joten toivottavasti tää ei oo anomaali, koska mä en oo ihan varma. Here you go. MPH. Still warm at least. Mä en siis tiedä, kaikki kattojat, että oliko toi. Katsotaan. Eli tänne tulee sellainen tarkastaja ylöspäin koko ajan joka virheestä. Ei ollut virhe. Ok, ja ulos. Toi oli se tarkastaja. Se tarkastaja on sellainen 2-metrinen iso poliisiäijä. Se ajaa tuollaisella mustalla autolla. Toi on se tarkastajan auto, jonka ehkä näet siellä alkupaikassa varmaan tuuttekin näkee kohta. Lisää niitä sitten muissa videoissa. Älkää siis... Tää on tällainen ehkä 20 pisteen roundi. Mä saan jotain pisteet varmaan tässä. Moi! Pidetään ovi kiinni. Maksa. That will be 150, please. Maksa. Noniin, ovi kiinni. Tiedätkö, mä en... Kattokaa kameroista. Mä tiedän mitä tää tekee, mut osa ei tiedä. I was so hungry and this is what you do to me? Fine, you'll see what it means to ignore me. Se kävelee takapihalle. Ja kato. Pum!
se rikkoo ja se tulee tuhoa sähköt. Me nähdään se tässä. Moikovis. Mä en edes tiennyt mitä tuossa tapahtui, kun tuossa tuli toi ihme. Mikä inputin ääni toi oli? Hoho. Hei, meillä on enää 5 tuntia, niin sitten tää on mun ensimmäinen läpäisykerta, kun mä en ikinä pystynyt läpäisemään mun kavereiden kanssa tätä. Ajatelkaa, jos sieltä tuli vaan joku iso tyyppi. Ajatelkaa oikeesti. Se saattaisi vaan tulla ja tuhois meidät. Feel my head. Joo, One shawarma, please. Katsotaan kameroista, että miltä se päälläkin näyttää. Mitä ihmettä? Niin toi kioskin sisällä oleva tyyppi on minä. Se taitaa olla mun proffana. Laitetaan tää tähän lättynä. Ja laitetaan kiinni. Niin. Katsotaan katoksi. Joo, kyllä se katoo. Mä katsottiin, että tohon sitten tulee sellainen ja sit se hajoaa. Mä näen sun suuta. No niin, ja odotetaan. Laitetaan ihan sekaksi musa päälle. One shawarma. Haven't eaten since Joo. Kiitos. Alright, that will be Musiikki. 150. No niin, 4. Tää on tällainen henkilö. Here you go. finally smells amazing. Samalla voidaan katsoa, että kauan kestää läpäistä tää peli mahdollisimman nopeasti. Ei olla vielä tehty yhtäkään virhettä. Kova juttu. Do shawarma Joo, mä taisin tietää. Mä tajusin. Näettekö te tuolla ton takana olevan tyypin? Tossa sen takana, joka kattoo. Niin sitten ei näy tässä, eli se on anomaali. Ja laitetaan vähän musaa. That was literally scary. What's wrong with you? Älkää miettikö. Toi on joku anomaali juttu, eli ovi piti laittaa kiinni. Lähtikö se pois? Mä en oo tota kertaakaan nähnyt, mut
On se tullut. Please älä sano, että se tyyppi on tossa. Please älä sano, että se on tossa. Liian hyvä. Good evening. What would you like? One shawarma. 150. Any extras? No extras, just make it fast. Got it. That'll be 150. Miksi tää tuli tuolla musa? Ei kun ihan oikein. Se oli toi. Mä alkoi ahdistaa jo, että sieltä tulee joku monsteri. Noin, lihaa. Onks toi? Se on normaali. Here's your shawarma. Ei vieläkään yhtäkään virhettä. Good. Miten niin hyvä? Bre. Miten niin hyvä? Mä mietinkin, että miksi tää muuttuu punaiseksi. Ja totakaan ei oo näkynyt. Niin toi tyyppi, joka tippuu, on Demon Child. Miksi täällä on? Se tanssii. Mä mietinkin, että miksi toi muuttui punaiseksi. Se oli joku... Siis tästä tulee ihan hulluna eventtejä. Onks kello jo 5? One shawarma, please. Miksi tuolla on miehääni? Don't cut it in half, though. I've only got one hand to hold it. Fair enough. Se kuulostaa aivan samalta kuin minä. Worries later. Niin kuin tässä pelissä. Okei. No toivotaan, että se ei ole anomaali. Muuten te näette tarkastajan pään. Se tulee vaan tosta maasta ylöspäin. Ei saa missään nimessä tehdä 3 virhettä. Please, älä sano, että sieltä tulee joku... Hyvä se ei oo sieltä se... Himskatin... Hirvi. Hot and ready. Toi ei voi Perfect. olla Nothing's stopping me anomaali. tonight. Mikä toi musa on? Tyypit! Mikä hit? Mitä ihme? Ei. Mua alkoi ahdistaa. Holy... Onks toi teidän mielestä anomaali? Sullekin... Tyypit, näettekö te ton peuran? Tai no, kyllä te näette, mut mä vähän järkytyin. Tyypit, mä oikeesti vähän järkytyin. I'm a demon child.
Jos tulee päätön henkilö, niin anna sille, mut älä ikinä kato. Hello, that will be 150. Please make the payment. Älä ikinä kato sen naamaa kunnolla. Mä en tiedä mitä tapahtuu, jos mä katon, mutta parempi kuin en kato. Thanks. Se oli se päätön mies. Tuossa lukee tuolla alhaalla, jos päätön henkilömies tulee pyytämään, niin anna sille, mutta älä ikinä kato kunnolla sen naamaa. Tästä en ikinä ota. One shawarma, please. Sorry, I hope I'm not taking too much of your time. You can take your time, really? Sure, that will be 150. Pitäisikö katsoa kamerat? Tyypit, eiks toi oo pikkusen muuten pitkä? Mut onhan oikeassakin elämässä ihan normaaleja ihan niinku 2-metrisiä henkilöitä. Niin miksi tässä pelissä ei vois olla? Eikö sekin vois olla totta? Näeks mä just, et sä heilahdat? Here you go. Please, älä sano, että se oli virhe. Thank you. Hei, kello on 7. Sorry if I bothered you. I really appreciate it. Noniin, perfect. Me päästiin läpi. Oliks pelottava video? Hei, laittakaa kommentteihin, että oliks pelottava video ja lukekaa tää vaan ihan rauhassa. Tykkäsittekö videosta? Tykätkää, tilatkaa ja auttakaa mua pääsemään pitemmälle. No, mä näytän teille vielä sen auton, jos te ette nähnyt tässä videossa. Niin tää on sen tarkastajan auto. Tää musta auto. Tää on täältä lobissa. Ai, mä saadaan joku tällä summan annomalla. Joo, mut kiitos katsomisesta ja seuraavaan videoon. Ja no, se olisi moi.